Teenare! Ja tervetuloa tänne Arvin vinkkinurkkaukseen. Nyt on kuule vimpan päälle hyvä ja edullinen konsti poistaa haju kengistä. Saat unohtaa kaikki nuo tommoset vippaskonstit ja suihkeet ja semmoset. Ja kahvia vain. Nakkaat about lusikallinen per kenkä. Nämä sitten vaan annat olla yöllinen. No niin, nämähän on meikäläisellä ollut tässä nyt itse asiassa 2 yötä. Homppupuu tykkää kahvinporoista. Noin. Tuolla kun tekasee, niin kehtaa ottaa kengät pois ja lasta vaikka junassa.